Nutella vai extra? Testataan. Nutellan hinta 3,80 purkki, eli 10 euroa 86 senttiä kilo. Extran hinta 1,79 purkki, 4,47 kilo Nutella. Tarviiks mä veitsen? Okei, se on auki. Sitten maistetaan. Maistuu hasselpähkinältä. Aika tahmea tätä, mutta niinku hyvä. Extra. Samanlainen kalvo kuin edellisessä. Yes. Oho. Onpa niinku. Tää on siis hyvin eri koostumus. Nutella on tämmöstä pysyy pystyssä, vaikka kääntäis ylös alasin. Tää on hyvin löysää. Joo, ei se vaatii vaan näköjään sekoittamista. Tästä teidän päivään kuuluu. Okei. Tunnistaa samaksi pohjatuotteeksi tietenkin kuin Nutella, mutta tää on paljon makeampaa. Siis maistuu paljon vähemmän hasselpähkinä. Mä henkilökohtaisesti tykkään Nutellan mausta vähän enemmän, mutta tässä on kyllä paljon kivempi koostumus. Mä en itse tykkää, kun tuo Nutella jää kitalakeekin. Testataan levittää. Aloitetaan Nutellasta. Taisi varmaan helpompaa tuossa lautasella. Joo. Mä oon vaan huono levittämään, mutta muuten tää meni hyvin. Veitsi pesty, siirrytään extraan. Kyllä musta jotenkin tuntuu, että se myös levittyy vähän paremmin. Et extra ottaa kyllä pisteet siinä levittyvyydessä. Maussa oli eroa, levittyvyydessä oli eroa, niin katsotaan sit ravintoarvot seuraavaksi. Molempien ainesosat on sokeri, palmuöljy. Aha, okei, siinä tuleekin heti ero. Extrassa on sokeria, palmuöljyä, rapsiöljyä ja sit vasta hasselpähkinää 2%. Sen takia se on varmasti niin paljon juoksevampaa. Kun sit taas katsoo tätä Nutellaa, hasselpähkinää 13%. ASMR. Kun tuotteiden ravintoarvot on melko lähellä toisiaan, levittyvyydessä ja maussa ei ihan hirveästi kuitenkaan ole semmoista huomattavaa eroa, niin mä ostaisin extran, koska se on aika paljon halvempaa kuin tää Nutella. Yes.